5 sekunnin taulu näytetty ja sitten katson tuonne lähtövaloihin, sieltä vihreä valo ja sitten matkaan Kalliomäki lähtee sisältä hyvin Juupa Järvisen kiinni. Renkaassa tuonne tuota kohden tuota ylälenkkiä ja sieltä hyppyrin kautta sitten tullaan lantan kaarteeseen ja jälleen kunnolla näkyviin ja sieltä lähtee Juupa Järvi, meneekö pitkäksi? Ei mene, tyylikkäästi ottaa lantan kaarteesta aivan tuota kaudetta nuoleen. Juupa Järvi tulee sieltä ja ottaa itselleen kakkospaikka. Jami Kalliomäen meno on näyttää kyllä tässä vaiheessa ja tänään erittäin hyvältä, kun sitten taas lisää lenkkejä. Kärjessä 164 numerolla Jami Kalliomäki. Jonas Juupajärvi kakkos paikalla 13 vuotta. Kokemusta pitää kerätä, näin kertoo totta kai Jonas Juupajärvi. Jonas haluaa isona ralliauton kuljettajaksi ja näitä yhteistyökumppaneita löytyy ja käydään niitä läpi tässä, kun kerran aikaa on. Ja Pete siinä katselee, Jaana katselee siellä ja Pete isä sitten katselee tuossa poikansa edesottamuksia. Pete varmaan nähdään tuossa ralliauston sivastuksessa tänään. Jonas Juupajärven yhteistyökumppaneita, Kaukilan autohajoittaa kohteen rautakohtaisiita, Melami Aase, Yhmi Kankari. Parkanon lähikatsastus, Merko on metalli, Parkanon betoni, Mene. Laurinaho yhtiöt ja Leppäkosken sähkö. Joonas kiittää isolla kiitoksella kaikkia tukijoitaan tästä kaudesta ja kiittää vielä kaikille huollossa oleville taustajoukoille. Sitten Joonakselta huollon kiitokset. Hän muuten harrastaa autourheilun lisäksi salibändiä, soittaa sellua musiikkiopistossa ja ratsastaa. Sitten voi tätä harrastusta viedä eteenpäin. Näin tullaan sitten ruutulipulle. Ja näin. 164 siinä oli, eli Kalliomäki.